Tänään seurassani myyttiä murtamassa kaupungin valtuutettu, urheilumiehenä tunnettu suupaltti, ystäväni Petja Vuojärvi. Tervetuloa. No kiitos, kiitos. No niin Petja, usein sanotaan, että kaupunginvaltuustossa yksittäinen henkilö ei pysty vaikuttamaan käytännössä mihinkään. Ei pidä todellakaan paikkansa. Vaikka siellä on 59 valtuutettua, niin silti yksittäisen ihmisen sana voi muuttaa 58 valtuutetun mielipiteen. Valtuuston keskusteluja katsoa, niin ei tule heti mieleen, että olisi muuttunut siitä, että ennakkoon tiedetään niin kuin tavallaan, mitä mieltä puolueet on. Että voiko siellä niin kuin oikeasti, eihän siellä kukaan mielipide tänään siinä vaiheessa varmaan muuta. Mielipide ei välttämättä, mutta lopputulospäätöksessä pystyy hyvinkin vaihtumaan, mutta voi myöskin myöntyä toisen mielipiteeseen ja toisen ehdotuksen. Miten sitten, määrittelikö valtuustoryhmä tai puolue niitä kantoja jotenkin, että tuleeko sulle niin kuin valtuutettu, niin jostain valmiiksi kerrot, että nyt me ollaan tätä mieltä? Ei, puoluehan ei päätä yksittäisen valtuutetun mielipidettä missään nimessä. Muutenhan me ei tarvittaisi yhtään valtuutettua. Meillä on yhdellä valtuutetulla noin 10 miljoonaa euroa budjetti, niin vastuu, jos se pilkotaan 59 osaan. Meillä on kumminkin esimerkiksi Joensuussa 77 000 ihmistä, 59 ihmistä siitä on aika vähäinen määrä. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että siellä on jokainen isolla mandaatilla päättämässä asioista. Pystyykö siellä sitten se yksittäinen valtuutettu Vuojärvi sitten vielä niin kun oikeasti olemaan siinä isolla painolla mukana? Totta kai pystyy. Mutta se, että siihen asiaan on oltava hereillä. Ei sulta kukaan tule väkisin pyytämään mielipidettä, ei kukaan tule sulta pyytämään, että mihinkä sä haluat vaikuttaa ja mihinkä sä et halua vaikuttaa ja minkälainen mielipide sulla on näihin asioihin. Se pitää tuoda ilmi, niin sillä on vaikutusta. Ja sillä pystyy vaikuttamaan hyvin pieniin asioihin, pieniin arjen asioihin, mitä näkyy koko ajan kaupungilla. Siinä voi vaikuttaa hyvinkin isoihin linjoihin. Missä oot sä ollut jossain mukana, missä voit niinku kokea, että tämä oli sun päätös, tai että sä veit sitä vahvasti tai sait muut niin kuin johonkin messiin? Kyllä. Mun mielestä täällä on paljonkin hyviä esimerkkejä, mitä pystyy tuomaan meidän Joensuun kaupungista. Me esimerkiksi siirrettiin kokonaan pyörätie kulkemasta niin suunnitelun mukaisesti, ja suunnitelmat olisi rikkonut ihmisten pihat. Onko joskus käynyt niin sitten, että sun mielipide on jäänyt vähän niin kuin huuteluksi metsään? Kyllä on. Kenties räikein esimerkki tästä on, kun olin koulun jatkon kannalta, niin äänestin vastaan, kun mitä oli esitys, ja lopulta hävisin äänestyksen kaupunginvaltuustossa 57-2. Joka tapauksessa tulipahan ainakin yritettyä vaikuttaa siihenkin asiaan. Kun tunnut tuommoisella hetkellä sitten, että no hitsi, eihän tässä pysty vaikuttamaan? Ei, vaan minähän pystyin vaikuttamaan, mutta tällä kertaa vaan 57 ei muuttunut mielipidettään minun mielipiteen suuntaan. Äänestys menee tuolla kivasti jaa tai ei, niin miten sä nyt äänestäsit, että voiko yksittäinen valtuutettu vaikuttaa? Jaa.